Verne Rokkaa saa käydä hakemassa. Olkaa hyvä, sitä siellä vielä pitäisi ainakin riittää. Siellä siis City Marketin kauppias. Kuulostaa kakofoniselta korvista. Olkaa hyvä ja tulkaa hakemaan tältä lavalta. Vähän muuta kiiltävää pintaa siihen. Veistelystä.
Kaisahaveiston SM-kisat on saatu pidettyä. Raskas urakka on nyt ohi. Ja pyytäisin kaikki osanottajat, eli kilpailijat, tänne lavalle. No niin, annetaan aplodit tälle komealle joukolle heti. Ensin ne on kaksi päivää tehnyt kovasti töitä ja hoidetaan toi eilisen päivän saalis. Ne ei osallistu tänne SM-kilpailuun, mutta heillä on porkkana, että tässä huutokaupassa, joka päivällä tässä tapahtui, niin se, jonka tuote saa parhaan hinnan, niin se saa 200 markan lahjakortin. Ja se sattuu, se paras hinta oli 225 euroa ja sattui niin hurjasti vielä, että mun velipoika huusi sen, kun hän on niinku puufani, niin hän halusi mökilleen sen oravan ja sen on nevalainen tehnyt, että tämä lupaus lunastetaan ja saat 200 markan kauppiaan lahjakortin. Ja sitten palkitaan kaikki, oli niin hyviä kilpailijoita, että ensin palkitaan kaikki ja meidän tuore kaupunginjohtaja Jari Parkkonen haluaa sanoa muutaman sanan. Ei sano, sano. Ei, kiitoksia, aivan loistavaa työtä, todella hienoa. Kiitoksia, se kaupunginjohtaja tietysti haluaa, että käytte Heinolassa useimmin muuta kuin näissä kisoissa ja sen takia siellä on sellaista materiaalia, muun muassa Heinolan kuulun kesäteatterille pääsette oikein seuralaisen kanssa niin osallistuu. Ei voi sanoa, että puolison kanssa, kun tässä on niin kuin monenlaista porukkaa. Ja sitten, jotta nämä veistäjät oppisivat tämän Heinolan tuntee muutakin kuin tämän Citymarketin pihan ja jalasta, niin Heinola-seuran puheenjohtaja Kalevi Peltola jakaa teille muistoksi tällaisen terveisiä Heinolasta postimerkkikirjan. Haluatko siitä sanoa muutaman sanan? No en tässä kirjasta, vaan sanoisin sen, että Heinola on tunnettu puuosaamisestaan ja tämä kirja kertoo puutalo Heinolasta 1900-luvun alusta 1960-luvulle postikorttien muodosta. Et tutustukaa, että tämä on aina osattu puuosaamista. No niin, sitten kun sillä sahaamiselta vähän taukoa tulee, niin tai sitten kotijoukolle antaa ensiksi luettavaksi, niin ja se on sekäli hyvä, että kun siinä on vähän kirjoituksia, siinä on paljon kuvia, niin se on niin kuin helppo lukea ja nopea lukea, joka muuten ei kirjoja paljon lue, niin siinä on ainakin värikuvia. Kun nämä olivat SM-kisat, niin SM vaatii, että tuomaristo on se, jonka mukaan palkinnot jaetaan ja tuomaristo ilmoittaa, mutta me ollaan haluttu täällä Heinolassa, on aina yleisö saanut sanoa sanansa ja sen takia nämä tämän päivän työt on viety tuonne käytävälle ja Citymarketin käytävälle ja siellä voitte niitä äänestää kahden viikon ajan ja voittaja arvotaan äänestäneen kesken ja se voitto on se yksi niistä veistoksista. Ja te voitte tehdä myös niistä neuvontaa, ostotarjouksia niistä veistoksista, jos haluatte mökille tai kaverin syntymäpäiväksi tai muuten viedä lahjaksi, niin Se on oiva tilaisuus. Sitten me haluttiin vielä sekin, että nämä veistäjät itse voivat sanoa sanansa, kuka heidän mielestään oli paras. Mietin, onko ne kohteliaita, täällä ei ollut selvää ylivoimasta voittajaa, meni aika ristiin, mutta numero 9 sai eniten ääniä. Kuka on numero 9, astuko esiin? Joo, tämä ei ole sen takia, kun hänen nimensä on Pekka, että me on valittu se. Hän on Pekka Niskanen, mutta hänellä oli tämä, mikä sen työn nimi oli? Koira metsälle. Tämä metällä. No niin, kiitoksia. Ja sitten alkaa tuomariston sihteeri, tänne UV-yhdistyksen
sihteeri, joka myöntää nämä luvat, että pitää tämän tytön kanssa olla hyvin välissä, jos meinaa saada. Mulle lankesi jo tämä kunniamainintojen jako ja sitten kolmannen palkinnon jako. Ja tuomaristolla oli siis, niin kuin sanottu, niin haasteellinen tehtävä. Ja kolmannesta sijasta käytiin hyvin tasaväkinen taisto. Ja tässä olisi periaatteessa voinut jakaa niin kuin kolmannen sijan kolmen henkilön kesken. Mutta koska sääntö sanoo, että on jaettava 1, 2 ja 3 sija, niin sitten nämä kaksi sai saman verran myöskin pisteitä, niin kunniamaininnat menee sille, että kunniamaininta 1, tuomaristo sanoi tästä työstä, että se on selkeä, se on yksinkertainen ja se on taidokas. Ja ensimmäinen kunniamaininta menee Ulla Haglundille. Ja teos numero 7 ja nimi on Hirvi vai ei. Onneksi olkoon Ulla. Kunniamaininta 2, siis samoilla pisteillä, menee tämmöisillä lausahduksilla tuomaristosta kuin linjakas, muodokas, leikittelevä ja aito. Tapio Väärismäki, numero 11 ja teos nimeltään Saalis. Uusin kilpailija, ilmeisesti olet joukon nuorinkin. Sitten vähän dadadadaa, eli nyt mennään niihin palkintosijoille. Pronssia, 3. sija. Tästä tuomaristo lausuu, että tämä on rytmikäs. Tässä on kontrastia valolla ja varjolla ja sitten karkealla ja sileellä pinnalla. 3. sija menee veistokselle numero 9, Pekka Niskanen, Koira metällä. Voit jäädä siihen eteen ja myös ne kunniamaininnat voitte astua kanssa sieltä rivistä eteen, niin saadaan hieno valokuva. Sitten mä siirrän mikkiä. No niin, hyvää päivää. Tehtävähän oli vaikea. Yllätyy kun näinkin vaikea, niin olisi ollut helpompaa niin kuin valita niin kuin tyylikkäin peistä. Ja mä olisin heti tiennyt, kuka se on täällä, mutta tää niin kuin hopean jako, niin tääkin oli aika vaikea valita. 3. sija oli tosi tiukka. Ja niin oli tää toinenkin. Ja tuomari sanoi, että se on niin kuin vahva työ. Siis todella siisti työnjälki. Aihe oli varma, jossa korostui tää päivän teema tosi hyvin. Ja hopeille pääs työ, takaa yllätetty, työ numero 3, maailmanmestari Devala. No niin, ja olen ensimmäistä kertaa tuomarina ja tämä rooli lankesi sitten minulle heti. Ja se on niin kuin minä olen arvostanut sen ensimmäiseksi tämän työn ja niin kuin arvostelu kriteereihin kuuluikin, niin siinähän oli useita 5 eri kohtaa. Ja minusta nämä kaikki kyllä täyttivät hyvin, mitä pitikin. Eli taiteellisuus, tekninen toteutus, materiaalin hyväksi käyttö ja teema metsän elämää. Perinteistä poikkeava valinta ja ratkaisu. Ja voittajaksi selviytyi tuomari äänin. Työ numero 2, teoksen nimi Elävä puu ja tekijä Juha Päkelä. Onneksi olkoon. No niin, käykää mitallisesti keskelle, niin saa lehdistöjen valokuvaat sitten kuvaan ja
nostatte niin kuin olette televisiossa nähnyt, kun ollaan siellä, niin jo pikkupojat kiinnostaa kätensä ylös voittajamerkiksi. Niin. No niin, kiitoksia ja taputetaan kaikille ansioituneille koko porukalle. Meillä on suunnitelmia, että seuraavassa tavataan moottorisaaveiston Emmet-kisoissa Heinolassa. Emmet-kisat on nykyään Siberiassa, niin kyllä kai ne pitää olla sitten vuoron perään Heinolassa. Kiitoksia kaikille.